Nämä on Luukaksen kirjoittamat sanat, mitä Jeesus sanoi ihan loppuhetkillään. Ja ne on aika vaikuttavat sanat silloin, kun ne Jeesus sanoo. Ja tänään me lähdetään yhdessä matkalle tuonne Emmauksen tielle. Eli avataan heti Raamatusta Luukkaan evankeliumin 24. luku jakeesta 13 eteenpäin. Ja tänään me mennään koko se Emmauksen tie yhdessä läpi ja havainnoidaan ja mietitään, että mitä siellä niin kuin oikeasti tapahtui. Jos mä olisin ollut oikein kova jätkä, niin mä olisin kävellyt Röykästä tänne, kun Röykästä tähän Ruksalle on just sama matka kuin Jerusalemista Emmaukseen, mutta Johanna ja lapset on nyt ollut reissussa tämän viikon, niin mulla on eläintarha ollut hoidettavana, niin meinasin täältäkin myöhästyä sen takia, että koirat lenkkeydyttää ja muuta. Mutta Emmauksen tien matka arvioidaan olevan noin 60 stadionmitan päässä, ja siitä syntyy sitten yhteensä sellainen noin 12 kilsan matka. Mä pysyn tänään toivottavasti hyvin tarkasti siinä, mitä Raamattu sanoo, mutta antakaa tulkinnan vapaus siinä, että mietitään vähän, mitä niiden tilanteiden ympärillä ja niiden Jeesuksen sanojen ympärillä tapahtui, koska hän vaikuttaa meihin ja toimii meihin niin kuin monella muullakin tavalla kuin vain pelkillä sanoilla, vaan toimintamalleilla, miten hän Efeson tiellä tämän asian hoiti. Ja tässä on, tämä on jopa niin kuin osumaa meihin nykypäivän ihmisiä seurakuntaankin tosi paljon. Ja jätä pois ne, jotka koet, että nyt oli Hannun tulkintaa, ei se mun mielestä noin mene. Ja ota se, mikä on puhdasta Jumalan sanaa, mutta mä haluan vähän havainnoida sitä. Luetaan ihan alusta, Jeesus ilmestyy Emmauksen tielle, jakeesta 13 eteenpäin. Samana päivänä oli kaksi opetuslasta matkalla Emmaus-nimiseen kylään, joka on 60 stadionmitan päässä Jerusalemista. He puhelivat keskenään kaikesta siitä, mitä oli tapahtunut. Kun he siinä keskustelivat ja pohdiskelivat, Jeesus itse lähestyi heitä ja kulki heidän kanssaan. Mutta heidän silmänsä olivat kuin sokaistut niin, etteivät he tunteneet häntä. Pysähdytään tuohon ja jatketaan siitä kohta eteenpäin. Eletään aikaa. Nyt on tulevalla viikolla on helatorstai. Nyt eletään sitä aikaa pääsiäisen jälkeen, sitä 40 vuorokauden aikaa, jona aikana Jeesus ilmestyi moninaisissakin tapauksissa eri tavalla eri ihmisille ylösnousemuksensa jälkeen. Mutta tämä tilanne, missä nämä Emmauksen tien kulkijat on, eli Raamattuhan avaa meille, että kulkija toinen heistä on ollut Jeesuksen seuraaja nimeltään Kleopas, mutta sitä toista Raamattu ei kerro, kuka se on ollut. Mutta sillä ei oikeastaan ole tarinan kannalta merkitystä. Joka tapauksessa he ovat molemmat henkilöitä, jotka ovat olleet Jeesuksen vaikutuspiirissä hänen toimintansa aikana. Ja nyt on tullut se tilanne, että Jeesus on kuollut, hänet on haudattu ja hän on ylös noussut, mutta he eivät ymmärrä sitä, mitä siinä on oikeasti tapahtunut. He etsivät Jeesuksen ruumista, mutta sitä ei ole haudassa. Ja he ovat niin kuin hämmennyksen alla tässä tilanteessa kävelemässä sieltä Emmauksesta tai Jerusalemista kohti Emmauksia. Eli vähän niin kuin voisi ajatella, että tilanne on ollut se, että tämä oli nyt tässä. Että me nähtiin tällainen voimallinen Herra, hänen toimintaansa, hän paranti sairaita, hän opetti meitä, hän teki kaikkea sitä, mitä ehkä hekin olivat kirjoituksista ymmärtäneet aikaisemmin, että tämmöinen Messias tulisi, ja nyt hän on kuollut, hän on hävinnyt, hän ei ollutkaan Messias. Eli nämä oli ne ajatukset Emmauksen tien kulkijoilla. Aika tosi raju pettymys päällä siitä, mitä sä odotit, että tulee se juutalaisen kansan Messias, mutta nyt hän on kuollut eikä häntä oikein näy missään. Ja kaikki on niin kuin mennyt. Et vois kuvitella, että näky on hävinnyt, kutsumus on kadonnut.
ei ole oikein tulevaisuutta. On se hetki, mitä muistellaan siihen taaksepäin Jeesuksen tekemisiä, mutta mitä näkyy edessä? Kaverit ei välttämättä edes tiedä, miten he tähän tulevina päivinä, seuraavina päivinä suhtautuisivat, jos tilanne siis jäisi tähän. Ja tämä on niin kuin meidän uskon ja kristillisen kirkon ja seurakunnan kannalta ydinkysymys, mitä täällä Emmauksen tien loppupäässä tapahtuu, ja siihen me kohta mennään. Mutta ensimmäinen kohta, mikä niin kuin osoittaa Jeesuksen huikeita toimintatapoja ja tietysti mahdollisuuksia siinä kohtaa, kun häntä ei aika eikä paikka enää pidättänyt ylösnousemusmuodossa ennen taivaaseen astumista, niin hän vaan niin kuin ilmestyy siihen. Jostain se tuli, hän tuli jostain, siihen niin kuin kylkee. Ja avaussanat on aivan mahtavat. Mistä te siinä kävellessänne puhelette? Eli nuorisokielellä, että what's up? Että mitä te siinä juttelet? Totta kai hän ties, mistä ne puhuu. Se on aivan selvä homma, että ei se Jeesuksella ollut millään tavalla niin kuin epäselvää, mistä nämä Jerusalemista lähteneet kaverit siinä keskustelee pää alaspäin, purkaa, suorastaan niin kuin avautuu tilanteesta. Mutta Jeesus tulee siihen, ja ensimmäinen avauskysymys Emmauksen tiellä, mistä te siinä puhelette, ja kaverit pysähtyy. Ja toinen heistä, jatketaan jakeesta 18 eteenpäin, nimeltään Kleopas vastasi hänelle, ootko sinä Jerusalemissa ainoa muukalainen, joka ei tiedä, mitä siellä on näinä päivinä tapahtunut? Eli vastakysymys, miten on mahdollista, että sinä et tiedä, mitä siellä on tapahtunut? Ja sitten Jeesus jatkaa niin kuin tätä huikeaa dialogia. Seuraava kysymys on, mitä sitten? Eli what's up ja so what? Niin kuin, hänen maailmassaan se tarkoittaa sitä, että no, mitä sitten, että tämmöistä on tapahtunut, koska Jumala, Herra Jeesus tiesi tehtävänsä, mutta se ei ollut avautunut näille Emmauksen tien kulkijoille. Ja sitten nämä kaverit alkaa kertomaan. He vastasivat, se mitä tapahtui Jeesus Nasaretilaiselle, joka oli profeetta, voimallinen teoissa ja sanoissa Jumalan ja koko kansan edessä. Meidän ylipappimme ja hallitusmiehemme luovuttivat hänet tuomittavaksi kuolemaan ja ristiin naulitsivat hänet. Eli tarkka tapahtumakertomus siitä, mitä tapahtui. Mutta me toivoimme, että hän olisi se, joka lunastaa Israelin kaiken tämän lisäksi. Nyt on jo kolmas päivä, kun se tapahtui. Sitten tulee vielä niin kuin huhut tapahtuneesta. Niin kuin, ovatpa vielä muutamat naiset joukostamme saattaneet meidät hämmennyksiin. He kävivät varhain aamulla haudalla, mutta he eivät löytäneet hänen ruumistaan. Kun he palasivat, he kertoivat nähneensä enkelin näyn. Enkelit olivat sanoneet hänen elävän. Jotkut niistä, jotka olivat meidän kanssamme, lähtivät haudalle ja huomasivat asian olevan juuri niin kuin naiset olivat sanoneet, mutta Jeesusta he eivät nähneet. Eli oli huhu, että se olisi, Jeesus olisi ylös noussut tai olisi siellä haudalla, mutta ei häntä nähty. Aika tosi epätoivoinen tunnelma, mutta ensimmäinen kohta, mikä mua puhuttelee tässä on se, että Jeesus lähti kulkemaan näiden ihmisten kanssa siinä tilanteessa ja kysyi heiltä, mitä teille kuuluu. Mikä olisi ollut toinen vaihtoehto Emmauksen tiellä ilmestyä? No se olisi ollut semmoinen voimallinen kirkkaus, valtava näky, sellainen niin kuin ylösnouseen kohahduttava tapahtuma, että kaverit olisi lentänyt selälleen ja niin kuin Jumalan voima olisi tullut siihen hetkeen, mutta Jeesus ei valinnut toimia tällä tavalla, koska jo tässä nähdään se, miten hän ihmisestä välittää. Hänelle oikeasti oli tärkeää kuulla, miten nämä kaverit itse sen kokivat ja miten he sen sanoittivat, miltä se heistä tuntui. Ja tämä on niin kuin, Raamattuhan on huikea oppikirja moniin asioihin, muun muassa johtamiseen, monissa niin kuin
tänä päivänä ymmärretyissä niin kuin bisneslogiikoissa on selkeä viesti Raamatun ihmiskäsityksestä ja siitä, miten Jeesus kohtasi ihmisiä. Ja hän oli tässä kohtaa hyvin dialoginen. Hän ei tullut vaan, että tässä mä olen ylösnoussut Jumala, vaan hän kohtasi sen Emmauksen tien kulkijan ja kysyi, mitä teille kuuluu, mikä tämä tilanne on. Ja sitten hän otti vastaan sen tarinan, mutta hänhän ei lähtenyt mukaan siihen heidän pettymykseensä, vaan tavallaan avasi ihmiselle sen uuden näkökulman. Tavallaan ei lähtenyt tukemaan sitä heidän tunnetta ja pettymystä, vaan tuli siihen ja aukasi jotain uutta. Onko sulla elämässä sellaista ihmistä, jolle sä voit kertoa, niin kun sä meet itse tavallaan omissa ajatuksissa ja ajatuskierroissa niin kun tukkoon ja sun näköala häviää? Onko semmoista ihmistä, joka onkin niin lähellä sua, että se pystyy sanoa, että höpö höpö, että ei toi asia noin ole? Mulla on mun vaimo Johanna, jonka Jumala on mulle antanut, ja silloin kun mä oon niin kuin monissa asioissa ja paljon pohdin ja olen ollut ylivastuullinen, hän on sitäkin saanut minusta paljon pois, niin niissä tilanteissa tapahtuu se, kun mä oon ylivastuullinen, Johanna sanoo mulle, että no niin, sä oot tostakin asiasta vastuussa, mitä sä Hannu nyt teet, eli tavallaan se näkökulma on täysin toinen, ja Jeesushan tekee tässä juuri heille sen, että hän ymmärtää sen kuorman, sen pettymyksen, ne asiat, mutta hän kääntää sen tilanteen ihan toisin, että no mitäs sitten, koska hän tietää, että tämä on heidän tämän hetken tilanne, mutta tämä ei ole se totuus. Eli se totuus on erilainen. Meillä voi ihmisillä joskus elämässä, meidän omassa ajattelussa oikeasti se niin kuin tilanteen todellinen kuva hämärtyä. Silloin me tarvitaan siihen rinnalle joku ihminen esimerkiksi, joka avaa meille sen oikean totuuden, jota me ei nähdä. Ja silloin on taas niin kuin kevyempi lähteä eteenpäin. Tämä on niin kuin yksi kohta. Toinen on se, jonka sanon tässä, että monissa niin kuin oppimistilanteissa tänä päivänä kouluissa käytetään erilaisia oppimisympäristöjä ja kävelypalavereita. Tämä oli niin kuin Jeesus hoiti tämänkin jo Emmauksen tiellä, ensimmäinen kävelypalaveri. Hän meni rinnalle, kuunteli, kulki ja alkoi opettaa. Ja sitten päästään siihen, kun Jeesus niin kuin turhautuneesti, mutta varmasti sillä rakkaudellisella tavalla, minkä hän tekee, kun hän meitä rakastaa ja näkee, millaisia me olemme, hän sanoo, voi teitä ymmärtämättömiä. Se on vähän niin kuin joku lapsi tekee jotakin, hän voi sanoa, että voi sinua poika, elä nyt tuommoista. Siinä on tosi paljon rakkautta, vaikka siinä on ohjaus ja tietty toruminenkin. Hän sanoo, voi teitä ymmärtämättömiä, kuinka hitaita te olettekaan sydämessämme uskomaan kaikkea sitä, mitä profeetat on puhuneet. Eikö Kristuksen pitänyt juuri näin kärsiä ja sitten mennä kirkkauteensa? Mutta nyt Jeesus aloittaa sen, mikä on hyvin merkityksellistä meille tänä päivänä täällä Nurmijärvellä ja koko Jumalan seurakunnassa. Jeesus selittää itsensä kirjoitusten kautta. Hän aloittaa alkaen Mooseksesta ja kaikista profeetoista. Hän selitti heille, mitä kaikkea kirjoituksissa oli sanottu. Normaalilla kävelyvauhdilla Jerusalemista Emmaukseen voisi tiukasti mennä 2 tuntiin, vähän reiluun, kavereilla on kuitenkin sandaalit ja näin, niin varmaan hän sen koko matkan selitti itseään, mutta ei ilmestyksen, ei tässä kohtaa näyn kautta, ei minkään sellaisen kautta, joka olisi jäänyt perimätiedoksi, vaan että joku jossain joskus on kohdannut Jeesuksen tällä tavalla, ja siitä tehdään oppi ja usko, ja kantaako se tähän päivään asti, tähän hetkeen, kun sinä olet tullut tähän seurakuntaan tänään hakemaan sun sydämeen jotain Jumalalta. Ei kanna. Tätä yritetään monissa uskonnoissa. On tiettyjä näkyjä, tiettyjä ilmestyksiä, jossa joku jossain Amerikassa on saanut, se välitetään vaikka satelliitilla ympäri maailman, ja se muuttuu. Se muuttuu tiettyinä aikakausina aikakauden mukaan, mutta nyt me ollaan tekemisissä niiden kirjoitusten kanssa, jotka on tänä päivänä samat,
mitä Jeesuksesta sanotaan tässä hetkessä sun Emmauksen tiellä, mitä se oli siihen aikaan siellä. Ja se tekee tästä niin kuin Jumalan sanasta ylivoimaisen jalkaen lampun niin kuin kaikessa. Jeesus on täällä. Ja samalla kun mä tein tätä puhetta, mä mietin Esa-Pekkaa. Esa-Pekka on löytänyt Jeesuksen lukemalla Raamattua. Hän on lukenut sitä, tullut uskoon sen kautta, että se sana, joka on elävä täällä, on yhtäkkiä tuonut hänen eteensä ristiinnaulitun ja ylösnouseen Jeesuksen. Ja tämä on niin mahtava malli, minkä Jeesus antaa meille Emmauksen tiellä, että hän selittää itsensä silloisten niin kuin vanhan testamentin kirjoitusten kautta. Meillä on vielä uusi testamentti lisäksi, joka kertoo meille Jeesuksesta, kuvaa hänet, kertoo minkälainen hän oikeasti oli. Mutta tässä on niin kuin, tapahtuu uskon ydin, jonka takia Nurmijärven helluntaiseurakunta, jonka takia sinä uskovana olet Jeesuksen yhteydessä tänä päivänä. Jos tätä sanaa ei olisi meille annettu, jossa Jeesus, joka on elävä, niin tämä homma olisi loppunut todennäköisesti. Tai tämä olisi muuttanut muotoaan koko ajan mitä ihmeellisimmillä tavoilla, ja me ei oikein tietäisi, että mihin me niin kuin tämä uskomme perustetaan tällaisena aikana. Ja sen takia niin kuin Jumalan sanan muuttumattomuus, mutta sitten sen tuoreus ja elävyys sen ajan keskellä, niin se on mieletön juttu. Ja meidän ei tule koskaan luovuttaa siitä, eikä siihen lisätä, eikä siitä pois ottaa, koska sen jälkeen me ollaan hukassa uskossamme. Ja kyllähän se, mitä hän täältä kertoo uskon ytimestä, niin kyllähän me tarvitaan niin kuin tätä. Meille voi nämä ihan hengellisessä elämässä ja elämässä yleensäkin nämä kuormat tulla niin korkeaksi, että käy samat kuin Emmauksen tien kulkijoille, että yhtäkkiä me ei tunnistetakaan Jeesusta enää. Et heidän silmänsä olivat, tämä ei oikein mulle auennut, mistä syystä ne oli, todennäköisesti just niin, että Jeesus halusi niin kuin lopulta, että heillä tapahtuu se sydämen ymmärrys ja usko siitä, että hän on ylösnoussut, kun hän kirjoitusten perusteella sen heille perusteli, mutta aluksi he eivät Jeesusta tunnistaneet. He olivat siinä omassa pettymyksessään, omassa maailmassaan. Ja onko aika helppo, jos alkaa ympärilleen liikaa katsomaan, niin joutuu tuollaiseen samanlaiseen tilaan. Pessimistithän ei koskaan petyjä, jos pitäisi niin kuin pessimistisen puheen siitä, minkälaisessa ajassa me elämme uskoa todeksi, niin helposti voisi sanoa, että tämä on kyllä se vaikein aika. Että on kaikenlaista. Tietysti isoimpana on sota tuolla, vähättelemättä niitä yhtään. Tuli sota Eurooppaan, ei pitänyt tulla. Tuli korona, ei tiedä, onko se ollenkaan vielä niin kuin ohitse. Tuleeko seuraava variantti Etelä-Amerikasta? Seurakunnassa on välillä taloudellisia haasteita. Välillä on vaikeuksia saada vastuunkantajia. Sitten kun saadaan, niin ne on ylikuormitettuja. Sitten on sairautta on paljon keskuudessamme. Syöpää on tosi paljon, se leviää. Tulevaisuus näyttää vähän heikolta. Räsänenkin on käräjillä, kohta hovioikeudessa. Raamattua ei saa julistaa. Helsingin Sanomat kirjoittaa aina vastaisesti, että on tavallaan niin kuin me nähdään, jos me halutaan nähdä seurakuntana ajattelu, että hiipuu, kun ei tule ihmisiä uskoon, yritetään kovasti, lukoillaan herätystä, on rukoiltu kauan, mutta ei tapahdu sitä suurta. Silloin se onneksi oli ylivainioaikaan. Lähdetään yhtäkkiä, niin kuin tiedättekö, ihannoimaan sitä, mitä oli silloin niillä ihmisillä, mutta Jumala ei olekaan samalla tavalla meidän kanssa ja me hävitetään se näky siitä Kristuksen evankeliumin ytimestä, eikä tajuta, että täällähän on nytkin. Täällähän on nytkin siellä sun arjessa siinä tilanteessa, kun sinä et sitä näe.
koska ei hän tässäkään kysynyt Emmauksen tien kulkijoita, että saanko tulla rinnallesi. Hän kysyy sen, saanko tulla sydämeesi, mutta hän tulee hienovaraisesti ja on siellä tilanteessa sun mukana ja sun arjessa mukana. Ja Jumalan sanan tehtävä, seurakunnan tehtävä, meidän yhteisen kokoontumisen tehtävä on se, että Jeesus Kristus tulee eläväksi ja se usko syttyy Jumalan sanan kautta sulle ja sä pääset taas hetken aikaa eteenpäin, niin kuin näille Emmauksen tien kulkijoille kävi. On tosi tärkeää meidän näinä aikoina erityisesti pystyä näkemään se niin kuin Kristuksen työn ydin, ettei mikään meitä ympärillä oleva niin sanottu totuus saa niin kuin heilauttaa lampunjalkaa paikalta suuntaan tai toiseen. Vaikka viimeinen olisi tässä seurakunnassa, kaikki muut olisi jo lähtenyt tai mitä tahansa tapahtunut ja sun tehtävä olisi sammuttaa valot, sun tehtävä on silloinkin julistaa Kristuksen evankeliumia, koska se on hänen työnsä ja hänen ratkaisunsa sitten, mitä tulevina aikoina tapahtuu. Ei me tiedetä, tuleeko suurta herätystä. Me toivotaan ja rukoillaan ja anotaan, että Herra, anna se meille, mutta ei me tiedetä sitä, koska ei meidän usko perustu siihen. Se perustuu siihen, mitä Jeesus Kristus on tehnyt, ja voi olla, että kutsuttujen joukko on entistä kapeampi, kun aikanaan ylöstempaus tapahtuu. Meidän ei tarvitse miettiä niitä, koska se tehtävä on annettu ja se näky on annettu ja se on Jeesuksessa. Ja sen takia Jeesus suhtautuu Emmauksen tiellä näiden kavereiden murheisiin aika silleen niin kuin kevyesti, koska hänestä ne on näitä ihmisen murheita, koska se iso juttu on tapahtunut ja tehty. Mutta hän halusi kirjoitusten selittämisen kautta jättää perinnön, joka niin kuin kantaa tähän hetkeen sieltä Emmauksen tieltä. Ja se on täällä Jumalan sanassa ja Jumalan sana elää ja Jeesus on löydettävissä täältä. Joillekin käy tällä matkalla myös niin, että se prosessi on niin kuin pitkä ja hidas. Että saattaa olla sunkin omaisia, sukulaisia, joiden puolesta sä oot rukoillut vuosikymmeniä. Sä teet ihan oikein ja näin pitää tehdä, mutta Jumalalla on aikansa, koska se avautuu se tilanne. Voi olla, että sitä sanaa on puhuttu, juteltu vuosikymmeniä ja sitten kun Jumalan aika on oikea, niin se tapahtuu, että se siemen itää, se ihminen löytää sen Kristuksen. Mutta Jeesus on ollut siinäkin lähellä koko ajan. Että näitä tarinoita on täällä meidänkin seurakunnassa paljon, jolloin on tapahtunut niin kuin vuosien prosessi ja sitten on tapahtunut se, että se usko on alkanut elämään. Älä luovuta, älä niin kuin odotakaan sitä, anna Jumalan tehdä se työ ja tehdään me se, mihin meidät on kutsuttu, rukoilemaan, julistamaan, tekemään missiota, kertomaan, antamaan vastauksiin kysymyksiä. Joskus me annetaan vastauksia ilman, että meitä edes kysytään. Meidän pitää pystyä antamaan vastauksia siihen, mitä tämän ajan ihminen kysyy. Niin kuin Jeesus Emmauksen tiellä vastasi näille kulkijoille. Ja matka jatkuu. He lähestyivät kylää, jonne oli matkalla. Sitten Jeesus oli kulkevinaan edemmäksi, mutta miehet pidättelivät häntä. Eli tässäkään kohtaa hän oli kertonut sen, mutta ei ollut tulossa väkisin. Ei ollut sanonut, että mä tuun nyt teille, vaan hän olisi ollut valmis jatkaa matkaa, mutta siinä oli syntynyt jotain, jonka takia nämä matkaajat sanoivat, että jää meidän luoksemme, sillä kohta on ilta ja päivä on jo päättymässä. Niin hän meni sisään ja jäi heidän luoksensa. Hän meni sinne, istui alas. Ne jutteli tosi paljon, ne koki yhteyttä. Vähän niin kuin minä ja tuo Petsku juteltiin eilen 5 tuntia grilli ääressä, jaettiin elämää, koettiin yhteyttä. Ja ne on huikeita hetkiä, ja Jeesus teki tätä kaikkea. Hän niin kuin kohtasi ihmisiä, ei hänellä ollut mihinkään kiire. Meillä on välillä niin kuin kiire, että tuohon kalenteroidaan nyt 45 minuuttia tälle ihmiselle tyyliin. Se on surullista, että vapaus niin kuin myös kohtaamisissa, ja toivottavasti itsekin pystyisi siihen, että ei olisi niin aikataulutettua elämä, koska näissä syntyy jotain suuremmoista ihmisten ja uskovienkin välisessä niin kuin kohtaamisessa. Ja sitten
Jeesus oli aterialla heidän kanssaan ja tapahtui se, missä he lopulta hänet tunnistivat. Ja meillekin tuttu ja vaikuttava tilanne. Hän jakeesta 30, hän otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen heille. Leivän murto on tuossa kulttuurissa ollut monesti sen perheen päämiehen tehtävä. Hän mursi sen, jakoi muille. Se on hyvin tuttu, hyvin arvostettu tilanne heille. Näkivätkö he siinä kohtaa Jeesuksen haavat? Tarina ei sitä kerro, mutta tämä oli se kohta, jossa ne silmät aukeni ja he tunsivat Jeesuksen. Ja sen jälkeen tietysti, mutta hän katosi heidän näkyvistään. Tuli, kertoi, mursi leivän, antoi itsensä tunnetuksi ja tsup, katosi. Mutta nyt oli tapahtunut jotain semmoista, mikä kantaa tähän päivään, koska se sana, jonka kautta Jeesus selitti itsensä juurta jaksaen, miksi hänet on lähetetty, minkä takia hänen tuli kärsiä ja ennen kaikkea, minkä takia piti nousta ylös. Jeesushan sanoo Raamatussa senkin, että teille on parempi, että minä menen pois. Teille on parempi, että minä en ole teidän keskuudessanne, koska isäni lähettää teille sen, joka on aina, joka paikassa ja kaikkialla, eli Jumalan pyhän hengen, joka on täällä tänään, mutta hän on ihan yhtä hyvin sun mukana, kun sä lähdet tästä sinne sun omiin kuvioihin, tilanteisiin. Se Jumalan henki on läsnä siellä, ja sen takia Jeesus tiesi, että näin tulee tapahtua. Hänen tulee poistua, jotta voi tulla Jumalan henkitilalle, ja hengen tehtävä on vahvistaa sana, joka me luetaan. Ja niin se seurakunnassa toimii parhaimmillaan, että se Kristuksen sana, jota täältä julistetaan pyhän hengen kautta, vaikuttaa sun sydämessä sen, mitä näille kavereille tapahtuu jakeessa 32. Eikö meidän sydämemme ollutkin palava, kun hän puhui meille tiellä ja avasi meille kirjoitukset? Eikö meidän sydämemme ollutkin palava, kun me tultiin sunnuntaina tänne Jumalan palvelukseen ja Jumalan sanaa julistettiin ja se teki työnsä? Eikö meidän sydämemme ollutkin palava, kun me tajuttiin, että se Kristus, jota Emmauksen tiellä, joka ilmestyi, on täällä tänään. Hän on mukana tänä syksynä meidän kampanjassa. Eikö meidän sydämemme ollutkin palava, kun me ymmärrettiin? Eihän meillä ole mitään ongelmia ympärillä Jumalan sanan seurakuntana, vaan meillä on Kristus, hänen täytetty työnsä ja mahdollisuus julistaa tätä sanaa tällä paikkakunnalla. Onko mun sydämeni palava, kun mä ymmärrän tämä? Näille kavereille kävi siis niin, että ne oli sen 12 kilometriä kävellyt sinne Emmaukseen ja tsup, samaa tietä takaisin saman tien, se jäi se ateriaakin kesken. Kun ne ymmärti sen, Jeesus ei ollut enää siellä. Ei hän fyysisesti nyt täälläkään tällä hetkellä ole. Ainakaan en usko, että sillä tavalla näky voisi olla. Olisi mahtavaa, jos näkisi, että hän on tuossa noin kolmannessa penkissä. En näe tällä hetkellä, mutta sanan kautta se on totta. Ja näin kävi näille Emmauksen tien kulkijoillekin, että ei Jeesus sitten jäänyt heidän keskuuteensa yhtään sen pitemmäksi aikaa, kun ne olivat ymmärtäneet sen, että kirjoituksista hänet on löydettävissä, ja saman tien he nousivat, palasivat Jerusalemiin, josta he olivat lähteneet. Ne tapasivat ne 11 ja muut, jotka oli heidän kanssaan, ja nämä sanoivat, Herra on todella noussut ylös, ja hän on ilmestynyt Simeonille, eli nämä 11 kertoi tämän, ja sitten nämä Emmauksen tien kulkijat kertoi oman tarinan. He puolestaan kertovat, mitä tiellä oli tapahtunut ja miten he olivat tunteneet Jeesuksen, kun hän mursi leivän. Ihan ratkaiseva kysymys on tulevina päivinä meille seurakuntana se, että kun me julistetaan vaikka mission kautta Jumalan sanaa ja hänen todellisuuttaan, onko siinä tunnistettavissa Kristus? Onko hän tunnistettavissa siitä, mitä me julistetaan, mitä me sanotaan? Ja silloin tapahtuu se, mitä Jumalan sana tekee ihmiselle, synnyttää uskon. Se on niin kuin elämän ja kuoleman kysymys, että meidän julistuksemme pureutuu Raamattuun, se on puhdasta Jumalan sanaa ja ennen kaikkea se, että kärkenä on aina
Jeesuksen Kristuksen julistaminen. Ei teologinen, vaikka teologisia puheita ja ympärillä olevia ajatuksia on mukava kuunnella, mutta ne puheet ja julistus täytyy kohdistua Kristukseen, jotta se muuttaa jotakin. Jotta se syntinen ihminen, joka tulee sen kysymyksen kanssa Jeesuksen eteen, silmät ummennettuina, ei tunnista. Jeesus on siinä, mutta hän ei tunnista. Jumalan sanan täytyy meissä tehdä se, että meidän silmät avautuu ja me tunnistetaan, että se on Jeesus. Ja siitä alkaa ihan mieletön prosessi. Ja siitä alkaa se, koska me olemme tunnistaneet omassa sydämessämme sen, me olemme tulleet tuntemaan Jeesuksen, meidän on mahdollista kertoa siitä eteenpäin. Että Jeesuksen täytyy ensiksi kohdata mut. Hänen täytyy avata mun silmät, vaikka mä olisin ollut kauankin uskossa, mutta Jumalan sanan täytyy pistää niin, että tulee se sydämen palavuus ja se sanan innostus, mitä siellä sanotaan, jotta mä voin olla uskottava siitä, mitä mä kerron. Ja tämä on niin kuin Emmauksen tien tarinassa se, mikä puhuttaa niin kuin tosi paljon näihin hetkiin ja tähän päivään. Ei vain ilmestys, vaan kirjoitettu sana. Jeesus jää luoksemme, menee sisään, tulee luoksemme. Hän opettaa ja ohjaa meitä. Hän otti leivän, siunasi mursi, se aukasi silmät. Se aiheutti sen, että meidän sydämemme muuttui jälleen palavaksi, kun hän puhui meille tiellä ja avasi kirjoitukset. Tämäkin, että Emmauksen tien kulkijat eivät käytä sanoja, että eikö meidän sydämemme muuttunut palavaksi siinä kohtaa, kun me tajusimme siinä ruokailulla, että se on Jeesus. Tai he eivät uskoneet sitä ilmestyshuhua, joka oli, vaan he muuttuivat palavaksi sillä matkalla, vaikka he eivät vielä tienneet kävellessään, että he muuttuvat palavaksi. He eivät tienneet siinä, kun Jeesus puhui sanaansa heidän sydämiin. Tämähän on evankeliumin ydin, julistuksen ydin, että me julistetaan evankeliumia, me puhutaan tähän aikaan Jumalan sanaa, ja se tekee itse tehtävänsä. Se niin kuin lähetetään, ja se tekee tehtävänsä, ja näin kävi näillekin. Ja sitten he niin kuin taannehtivasti tajusivat, että siinähän me muututtiin palavaksi, kun hän puhui meille kirjoituksia siellä tiellä. Siis tajuamatta itse, että näin siinä kävi. Ja tämähän on mahtavaa. Tämähän antaa mahdollisuuden meillekin, että riippumatta siitä, minkälainen meidän näkökyky just nyt on elämässä ja tilanteissa, niin se Jumalan sana voi vaikuttaa meihin salakavalasti ja sisältäpäin. Se on huikeeta. Ja sitten he lähti takas samaan suuntaan. Varmaan veikkaisin, että jos on reiluun 2 tuntiin menty Emmaukseen, niin tunnissa veettiin takaisin Jerusalemiin, että sen verran oli into päällä. Ja se sana ei ole muuttunut, ei pätkääkään tänä päivänä. Olosuhteet on muuttunut erilaisiksi. Ja ne muuttuu, voin luvata ja rohkaista sinua, että ihan varmasti muuttuu vielä tulevaisuudessakin, ja todennäköisesti ei muutu parempaan suuntaan, varsinkaan länsimaissa. Et kyllä tämä, niin kun me ollaan Jeesuksen kanssa marginaalissa kohta aika hyvin, ja näitä epäkohtia ja tavallaan tilanteita voidaan nähdä tosi paljon. Ne kovenee varmasti, ei sitä tiedä. Nyt on vasta ensimmäiset tilanteet siitä, että Jumalan sanan kanssa ollaan esimerkiksi oikeudessa, mutta eihän me tiedetä tulevaisuuteen, miten laajasti se leviää, se kriminalisoidaan. Me pidetään lasten leiriä. Joku voi ajatella, että todella vaarallista touhua, että tuollaista julistetaan lapsille. Ja tämmöisiä ajatuksia on jo olemassakin. Niin me ei niin kuin itse enää siinä maailmassa ja siinä kentässä pärjätä, jos me yritetään vain niin kuin taklata niitä asioita kohta kohdalta, tai yritetään niin kuin
se on ihan ok ja hyvä, että taistellaan sananvapauden puolesta, totta kai, mutta mä puhun nyt niin kuin tästä isommasta evankeliumin kuvasta, miten se tulevaisuudessa maailmassa menee, niin ehkä ratkaisevampaa on se, että siinä meidän julistuksessa on se, mikä vetää puoleensa, se, mikä muuttaa. Eli me puhutaan nyt ihan niin kuin Jumalan voimasta kirjoitetun sanan kautta. Se me tarvitaan. Ja silloin niin kuin sille kaikelle epätoivolle, näköalattomuudelle, huolelle ja tulevaisuudelle tulee vastavoima. Ja se on voimakkaampi, koska se on ylösnoussut Jeesus Kristus, joka siellä niin kuin tulee meidän avuksi ja pitää huolta siitä, että me voidaan olla palavia. Mä jäin miettimään sitä, että jos nämä kaverit olisi tosiaan päässyt sinne Emmaukseen asti ilman, että he olisivat kokeneet tätä, että meidän sydämemme muuttui palavaksi. Tämä on aika vakava viesti niin kuin meillekin, jotka pitkään ja halutaan kulkea ja myös seurakuntana niin kuin erilaisissa tilanteissa, että mikä on se tien loppupiste, jos tavallaan se Jumalan sana ei saa meitä koko ajan muuttaa ja uudistaa meidän ajattelua, meidän keskinäistä yhteyttä, meidän toimintaa ja keskustelua toinen toistemme kanssa, niin sen tien päässä, silloin kun se näköala katoaa, tulee pettymyksiä, tulee murheita, tulee väärinkohteluita, tulee kaikkea sitä, mikä alkaa sua painaa alas, niin se kaikista pahin on siellä vastassa, ja se on katkeruus. Katkeruus on asia, jota meidän niin kuin Jumalan seurakuntana pitää pyrkiä niin kuin välttämään kaikin keinoin, koska katkeruus on siitä viheliäinen juttu, että se ei syö pelkästään ulkoapäin, vaan se nakertaa sisältä. Ja nämä on ihan, siitä on ihan hirveän helppo julistaa niin kuin sanoilla, että älä katkeroidu, jos sinua on vaikka on kohdeltu väärin ja olet kokenut, niin se sun kokemus on todellinen. Ei sitä voi niin tehdä, että nyt täällä katkeroidu ja nyt unohdetaan tämä vaan tässä on myös se malli, jossa Jeesus lähestyy näitä ihmisiä. Hän tuli ja kysyi, mitä te tästä ajattelette? Miltä tämä näyttää niin kuin teistä? Miltä se susta tuntuu? Ja toi siihen niin kuin rakennuspalikoita. Ja sen takia Emmauksen tien kulkijoilla tapahtui näin radikaali muutos. He olisivat varmaan unohtaneet tämän kaiken. Olisi jäänyt legenda siitä, muisteltaisiin hienoja aikoja Jeesuksen kanssa. Voi että oli silloin, vain 30 vuotta sitten, oli se, joka ei ollut Messias, mutta kyllä siinä tapahtui hienoja juttuja. Ja olisivat jatkaneet elämäänsä, mahdollisesti katkeroitunut, se kaikki olisi hävinnyt, se muutos ei olisi jatkunut. Mutta nyt kun Jeesus ilmaisi itsensä ylösnousseena, joka on tämä meidän Jumalan palveluksen ydin ja miten hän sen teki, niin se on täällä näin. Tässä sanassa on se avain siihen, että minun sydämeni voisi muuttua jälleen palavaksi. Voi olla, että se vaatii jonkun aikaa, vaatii vähän prosessia, vaatii Jumalan sanan syöttämistä tänne koneistoon säännöllisesti, Jumalan lupausten lukemista tähän aikaan, Jumalan tämän koko pelastustarkoituksen sisäistämistä luetulla sanalla. Mutta tämä on niin käsittämätön juttu, Jumalan sana, että se tekee sen työn. Mikään muu luettu sana, mikään muu kirja, hyvä teologinen kirjallisuuskaan ei sitä tee, koska Pyhä Henki voitelee Jumalan sanan, juuri niin kuin Emmauksen tiellä Herra sen tarkoitti olevan. Mä haluan rohkaista sua ja rohkaista itseäni ja rohkaista tätä seurakuntaa niin kuin joka tilanteessa löytämään sen Kristuksen täältä sanasta. Ja pidetään huoli, ketkä täällä voimme siihen vaikuttaa, että minkälaista se julistus on, että se on niin kuin Kristuskeskeistä, jotta se vapauttaa ihmisiä ja ei taakota, vaan se vapauttaa ihan riippumatta siitä, minkälainen se sun tilanne on, koska kuten Jeesus tässä meille malli antoi, ei sillä oikeastaan ole isossa kuvassa niin hirveästi väliä, koska se iso kuva on se, että Jeesus tulee takaisin, tämä
kärsimysten matka täällä päättyy jossain kohtaa, mutta samalla hän alleviivasi sen, ne on ihan merkityksellisiä juttuja, häntä kiinnostaa se sun tilanne ja sun kärsimys, sun hetki tällä hetkellä, sun sairaus, sun taloudelliset tilanteet, sun työasiat, sun ihmissuhteet kiinnostaa häntä. Mutta isossa kuvassa ne ei ratkaise mitään, koska ylösnousut Kristus tulee ja antaa sulle voiman uskon seuraavaan päivään. Amen.